keinovalikoimaan kuin mihin meidän olisi pitänyt turvautua, jos me oltaisiin hoidettu tämä asia kuntoon paljon aikaisemmin. Tarkoittaako tämä sitä, että enää ei riitä, että me rajoitetaan näiden kasvihuonekaasujen pääsemistä ilmakehään? Nyt meidän täytyy ryhtyä jo korjaamaan vallitsevaa tilannetta. Siltä se nyt hyvin paljon näyttää. Ja itse asiassa maailman ehkä johtava ilmastotutkija NASAn James Hansen on noin kuukausi sitten sanonut just tällä tavalla. Tai sitä kansainvälinen virallinen ilmastopolitiikka on perustunut oletukseen siitä, että semmoinen vaarallinen kynnys ylitetään vasta siinä vaiheessa, kun ilmakehän hiilidioksidipitoisuus ylittää 560 miljoonasosaa. Ja on oletettu, että jos tämä hiilipitoisuus pystytään pitämään tämän rajan alla, niin silloin ilmasto ei lämpene 2 astetta enempää. Mutta nyt Hansenin uusien laskelmien mukaan tämä vaarallinen kynnys onkin jo 350 miljoonasosassa, eli rajassa, joka me ollaan jo joku aika sitten ylitetty. Ja Hansen ja kumppanit sanoo nyt, että jos me niin kuin ei palauteta hiilidioksidipitoisuutta tämän rajan alle, niin silloin ilmasto niin kuin tietyn ajan kuluessa hypähtää ikään kuin uuteen tasapainotilaan, joka heidän laskujensa mukaan on noin 6 astetta nykyistä lämpimämpi. Ja sitä ei ihminen enää kestä. Se voi olla, että se on siinä rajoilla, että selvittäisikö me siitä lajina enää hengissä.